kuunnella. Mitäs sä osaat arvon, mekin ansaitsemme? No, onko tämä sopivaa, mutta tämä on nyt vaan, kun ei ole pitkiä kymmeniä vuosia oikeastaan soitettu. Ei tullut soitettua, niin tosiaan tämä on tämmöistä vähän äkkinäistä vielä. Mutta... ei ole, hienoa se on. No nyt on herkkuja. Nyt ruvetaan herkuttelemaan. On tuota, tässä on tätä muikkukukkoa. Nyt on. Hassun näkö, ruman näköistä se on tuolla. No ei mutta... se mitään meinaa se on, mutta sitä herkullisempaa se on sitten. Se on ihan Joensuusta. Niin, Joensuusta on kuulemma tehty siellä ja tosiaan muikkua on ja Lotta on pistänyt näköjään vielä voita, että se on kaksin verran parempaa sitten, kun voilla on päällystetty sitten. Ei älyttömän paljon, mutta sitten pitää joku kuri siinä, ettei noilla rupee tuo pullistelemaan vatsa sitten, jos sitä oikein... paljon voita pistää siihen. No nyt ollaan sitten taas Lotan kanssa kahvilla täällä Sepontien neljässä, että herkutellaan näillä Joensuun näillä kukoilla ja sitten Lotta teki eilen illalla tätä tämmöistä, mitäs tää nyt onkaan, tää on jälkiruokaa. Se on niinku viskipuuroa. Se on ollut minullekin nuoruuden poika paikana. Nuoruuden aikana se oli kyllä herkkua oikein. Niin sanoit, että sun äiti teki sitä. Äiti teki, mutta siitä on jo iät ja ajat siitä. Että, mutta nyt taas, kun Lotta nyt osaa tehdä tosiaan, että minun vaimoni tosiaan opetti niin tosiaan, niin se osaa tehdä melkein mitä vaan. Niin tosiaan, niin nyt herkutellaan tässä sitten tällä tavalla tämmöistä ruokaa nyt, välipalaa niinku. Mä en olekaan syönyt muikkukukkoa ennen, mä oon syönyt ainoastaan lanttukukkoa, kun mummo teki lanttukukkoa. No se on ihan, se on makuasia, milloin... On tääkin hyvä. Maitekä. On. Ja sit meillä on viimeisenä vielä rinkeleitä. Niin. Meillä oli Valkeakosken toi... Kalamarkkinat oli täällä. Niin siellä oli kaikkia näitä herkkuja, mitä sinä nuorena poikana söit. Kukkoa ja vesirinkeleitä ja puolukkaa. Niin nyt on kaikkia sellaisia herkkuja. Semmoinen viipuririnkeliäkin oli, mutta nyt ei ollut kyllä. Vaikka se oli siellä just... niitä isoja. Oliko semmoisia kiekuroita? Oli just ai niitä. Jaa, no eipä myös sitten sotkeuduttu sillä. Niin me oltiin heille sitten... Yksi toimittaja tuli, kun se tunsi meidät kanssa sitten, että ja tuli jututtamaan meitä ja sanoi, että teidän täytyy laulaa nyt niin, sitten. Sillä oli mikrofoni työtty mikrofoni suuhun pisti melkein, ei suuhun, mutta tuohon lähelle. Ja siinä vähän aikaa tarinoitiin sitten ja sanoi, että laulakaa nyt jotakin. No niin, ja myös tässä sitten sanoi, että kyllähän me nyt voidaan laulaa. Ja sitten laulettiin Karjalan kunnailla. Se on minun mieleinen laulu ihan. Taitaa olla ensimmäisiä lauluja, mitä olen opetellut sitten. Ja ihan kuule, tai meni ihan hyvin, kun ihmeteltiin sitten, kun oli laulu lopetettu ja kurkitettiin sitten sinne selän taakse, niin siellä oli valtava ihmismäärä siinä. Kaikki melkein, kun se oli vielä sitten, kun se kyselikin sitten, että laulatteko? Minä sanoin, no totta kai me lauletaan ja... Ne kuuli, kun niitä oli sitten niitä mikrofonia siellä ympäri sitä aluetta, niin tosiaan ne ihmiset tulivat siihen sitten kuuntelemaan. Ja
ihan mukava homma, että kyllähän me yritetään aina tarjota niille, jos ne kerta haluaa jotakin. Mutta ei meillä ollut kuin semmoinen ihan se yhden kolme säkeistöä laulettiin ja ihan mukava aika oli eispäivänä. Se oli ihan ilman mitään varoitusta. Niin, mutta sinä kun otit sitten, että sait siitä, mikä tämä on, älypuhelimeen sitten, että sanat, niin kyllä. Me jokerreltu, vaikka minähän nyt vähän jokerella, mutta Lotta kyllä sillä se on semmoinen, että... Sinähän osaat sen Karjalan kunnalla jopa ulkoa. No se menee ulkoa melkein, mutta olisiko siinä pientä jännitystä ollut sitten, kun on yhtäkkiä tulee mies sanomaan, että laulakaa nyt jotakin. Mm. No maistuuko tämä nyt sille, mitä sun äiti teki? No kyllä, tämä ihan hyvä makuista kukkoa on. Kyllä, siellä Kuokkalassa, missä te asuitte, oli se iso leivinuuni, niin sä sanoit, että se pisti sen yöksi sinne hautumaan. Joo, kyllä. Hautumaan vai paistumaan? Miten paistumaan, niin oli. Ja sitten pistettiin vielä paperiin lopuksi, että se ensin kun saatiin se kuori siihen, niin sitten se pistettiin, käärittiin sitten tuohon. Paperi, oliko nyt sanomalehteen vai mitä se oli, ja sitten tosiaan, niin se kun yön ajan siellä sitten muhi, niin kyllä oli hyvät sitten kalat, taikka sitten, jos mitä milloinkin kun pistivät sinne, niin tosiaan, niin vesi tulee kielelle vieläkin, kun ajattelee sitä, että... Mä muistan, oliko se sinä vai oliko se sun serkku Anja, joka sanoi, että vasta vuonna 1946 sai kukkoa, kun sitä ennen ei ollut lihaa tarjolla. Oliko näin? Se voi olla, että sitä ei ollut. Joo. Sitten kun oma sika kasvoi sitten, niin sittenhän joululakin herkuteltiin oikein sillä hyvällä paistilla ja semmoista. Niin se oli sitä aikaa sitten, että se alkoi jo vähän niin kuin parempaa suuntaan mennä sitten se elämä. Mm. Näin on, joo. Kyllä tää on hyvä. Sitten kun tuut Kuopioon, niin käydään hakemassa vaikka kaikkia eri lajeja sieltä. Se on se Hanna Partasen leipomo on ihan mun teatteri. Ai joo. Siis ihan teatterin vieressä. Sinun työpaikan vieressä. Mun teatterin. Se vielä no melkeinhän se on, niin kuin sinun. Jaha, sinä lainasit minun. Oho! No näköjään! Oho! No kumminkin samaa sukua sitä tasollaan. Niin. Juuri näin. Eikä tule mitään noita niitä basiliskoja sitten. Ei siirry varmaan. Hommat, no on hampaat hoidettu. Niin. Sulla on nyt hyvä sähköhammasharja. Mm. Puhtaan hampaat. Kyllä. Ja oltu semmoisessa testissäkin. Että... Niin, testissä. Siis siinä mainoksessa, mikä tulee ensi viikolla. Ai jaa. Eikö se ole ensi viikko? No, enpä muista yhtään. Nyt on 11. päivä. Joo. Se, mones päivä. Mun mielestä, olisiko se itse asiassa alkaa en tänään? Ai jaa. Se tulee ennen 8:30 uutisia, se meidän hammaspesumainos. Mhm. Viikon verran. Niin. Täytyypä katsoa sitten. Täytyy katsoa, joo. Jaa, no. Miten nyt? Kyllähän sitä tuollakin nyt varmaan mainostetaan yhtä hyvin. Tai me mainostetaan nyt, että niin, ihmiset voi nähdä. 20-30 vähän ennen alkaa se mainos, mikä meillä. Mutta meitä on sitten kaksi tyttöä on tuolta Lahdesta ja me ollaan sitten Lotta ja pappa. Kyllä. Sitten täältä Valkeakoskella. Ja yksi hammaslääkäri. Ja yksi hammaslääkäri sitten vielä mukana sitten jutussa. Kyllä. Kyllä on hyvä. Mitäs tässä on tää taikina? Ruisleipää. No mä ajattelin, että... Rukista se on. Joo, sillä se maistuu. Ja se tiellä pitää se ruis. Hei, joka... mä olen jo oppinut. Minä olen yrittänyt sitä noudattaa, että sen takia kai minä sitten pyörällä ajelen vielä ja muuta. Että... Joku kysyikin, että mikä on pitkän iän salaisuus? Mm. Mitäs sinä siihen sanoisit? No minä sanon, että kyllä sitä tietysti kun... Tämmöistä ruisleipää, ruista syöpipa, niin kyllä sitä on vielä sitten jalossakin voimaa sitten niin polkee, mutta sitten on toinen semmoinen, kun etsii sen, minne lähtee ajamaan, niin ettei ole mitään isoja mäkiä, että se on, täälläkin on joka paikassa, niitä on semmoisia alueita, että missä pääsee, kun kierrelee, vaikka siihen tulee pitempää matka, mutta eihän sitä eläkeläisellä enää muuta olekaan kuin aikaa, vaan sitten...
niin se voi kierrellä vähän sitten. Niin. No sulla on kiireitä nyt riittänyt. No on nyt ollut kyllä. Tää laulu soul on ollut semmoista, että tää on niin hienoa aikaa kyllä, että tätä en vaihtaisi toiseen mihinkään. Että. Hyvä, hyvä kuulla. Ja ensi viikon perjantaina käydään Helsingissä lukemassa äänikirjaa. Joo, joo. Se on ihan uutta minulle. Siitä on. Tulee hauskaa. Ja minä tuun sun kanssa sinne äänityskoppiin, niin katsotaan yhdessä kaikki. Ja siellä on vielä se tekniikko on sitten toisella puolella, se kuuluu sieltä kuulokkeista. Joo, joo, kuuntelee, että onko oikeat sanat, mitä se lukee tuo papparainenkin sitten. Ja minäkin kyllä, niin, minäkin teen virheitä. Niin totta kai, ihminen on erehtyväinen. Sitä varten se tekniikko siellä on kuuntelemassa. Niin, näin on. Sitten tulee äänikirjoja joskus sitten ja kaikkea tuommoista, että jos ei jaksa lukea, niin sitten kuuntelee vaan sitten. Niin se on ihan mukava homma semmoinen. On. Se on niin kuin ihmisiä semmoisia, mitkä on silmät alkaa vanhuutta tulemaan, että ei jaksa enää lukea, niin kuuntelee sitten. Että kyllä, vaikka kyllähän yhtä hyvin on samalla. Nehän se on tuo korvakin, että jos ei vaan rupee pelaamaan, niin kyllä se on vähän niin kuin. Mutta se on niin kuin, sitten minäkin tykkään kuunnella äänikirjoja, kun käyn kävelyllä. Sammakko kurkussa, aamusammakko vielä. tai kun mä tiskaan tai imuroin, niin mä kuuntelen äänikirjaa. Joo, ja sitten niin kuin sekä ikäihmiset että lapset voi sen kuunnella. Näin on. Se kiva tietenkin siinä oikeassa kirjassa on se, että kun siellä on niitä valokuvia, niitähän ei äänikirjaan saa sitten millään. Eipä tietenkään, mutta sehän on, juoni pysyy sitten kumminkin, että missä sitä mennään sitten. Että, kyllä. Että kyllä se on semmoista, että minä varmasti siirryn sitten. Minulla on nuo silmät sen verran jo vanhat, että tosiaan, niin jos minä menen tuonne pitkäkseen, niin kohta minä rupean nukkumaan siinä. Rupeaa korina kuulumaan. mutta kyllähän siinä sanomalehdet, kaksikin lehtiä kyllä, luen kaksi joka lehtiä aamu. Joka aamu luen kyllä. Että nyt ei tänä aamuna ollut kuin yksi lehti ja huomenna on kaksi lehteä sitten. Että tässä nyt on. Ei ole meidän tätä, niin kuin minähän on ollut aika paljon nyt julkisuudessa, kun oltiin tämä kaupunki meille tai minulle minä on, miten se nyt onkaan? Se oli vuoden vanhusteko. Joo, siitä joo. Palkittiin. Niin sitä palkittiin kunniakirjalla, niin tosiaan keskiviikot muistaakseni oli. Niin. Ja minä siellä lauloin pari laulua siihen sitten ja kyllä ne ihan taputtivat entiin ja ihan kun ne meinas vaan, että tuo vanha pappa siinä nyt taas jotakin laulaa. Että, mutta kyllä ne ihan mielenkiinnolla ottivat vastaan. Ja. Siis minä olin ihan, kun mä katsoin, olin teatterilla ja avasin tietokoneen ja mulle tuli sinne tietokoneella ilmoitus, että tänään pappa on vastaanottamassa vuoden vanhusteko-palkinnon. Pappa on luvannut laulaa suorassa lähetyksessä. Mä olin ihan apua, mitä täällä tapahtuu, minä en tiennyt tästä mitään. Miten tässä käy? No jälkikäteen mä katsoin sen videon, niin sä olit kun mikä ammattilainen siellä, kaksi laulua ilman säestystä ja sit pidit niin hienon puheen sun elämästä, miten lähdit evakkona sieltä Karjalasta ja sitten, että minkä takia musiikista on tullut sulle tärkeä. Joo, kyllä. Huuliharppu, miten sä hankit sen pienenä, kun et saanut haitaria ja et nyt sitten lauletaan. Näin on, joo. Ja se oli niin hieno ja niin kuin selkeä ja mä olin ihan, että mun papasta on tullut ihan tämmönen ammattilainen. Se on tuo Lotta, kun on vierellä tuolleen, niin se on kyllä, se on nyt tuki ja turva minulle. Mutta niin kyllä pärjäsit ilman. No kyllä, vaikka oli montako sataa kilometriä on väliä, mutta niin. En minä ajatellut ollenkaan, että missä se nyt se Lotta on. Että kyllä minä sanon, että se olisi paljon paremmin mennyt, jos me olisi molemmat oltu yhtä aikaa siinä. Ei, se meni niin hienosti. Niin. Mutta eilen, kun oltiin torilla tuolla, niin kyllä oli kiva, kun olit mukana, niin kyllä se laulu raikoi ihan, en minä tärissy enkä muuta, enkä sielläkään kyllä tärissy ollenkaan, että kai minä olen jo sen verran kouluttunut tai mitä kouluuntunut vai mitä luonnoltakin, että tosiaan, että ei tässä nyt tarvitse hätäilemään ruveta, että laulelee sitten omaa tahtia ja sillä siistiä. Niinpä.
että siinä ei... Teisikö jo maistaa tuota puuroa, tätä kukkoa oli niin paljon, syödä loput myöhemmin. No niin. Mä haluan tietää, että maistuuko se samalle kuin mitä sun äiti teki. Joo, kyllä, maistellaan nyt. Tässä on maitoa ja sitten on musta puolukkaa ja sitten on tuota... Mannaryyniä. Ja se on vispattu. Niin. Vispattu, niin tää on kyllä... Varokaa vaan, että tää voi viiä tuon kielenkin mennessään tuonne. Että tää on niin herkullinen. Mä voin vaikka kertoa, miten tätä tehdään, kun tää on samaa, mitä sun äitikin teki. Niin... Joo. Mitäs siinä oli? Mä laitoin litran vettä. Oliko 2 desiä puolukkaa, ne keitetään ensin. Sitten sinne laitetaan 1,5 desiä, ei kun 4 desiä puolukkaa. Mm-hmm. Sitten sinne laitetaan 1,5 desiä mannaryyniä, keitetään vielä. Sitten aika paljon sokeria, koska puolukka on niin kirpeätä muuten. Jäähdytetään ja sitten se vispataan. Niin kyllä tää on niin kuohkea ja pehmeä. On, on. Mille maistuu? Hyvälle. Tää maistuu yhtä hyvälle kuin äidin tekemä. Sinä olet perinnyt sen minun vaimon presentin siltä, miten tehdään. Mä oon sun, niin, mä oon mummolta oppinut, mutta entäs sinun äiti, se teki samalla reseptillä? Kyllä sitä tehtiin, tai teki sitä, että ja kyllä se oli niin herkullista, että kyllä sitä passaa kehua sitäkin, minun vai äitiä. Tuossahan sen on, vaikka tuohon kuvassa ei näy, mutta tuossa se on se minun äiti ja minun isä tuossa sit selän takana tukena ja turvana. Ja katsomassa, että mitä se Jorma-poika tekee. Niin, niin. Joo, kyllä tämä on kyllä niin herkullista. Otetaan kohvia sitten päälle. Joo, aiko pippikset. Pippis ja kulaus. Nam nam. Meillä oli eilispäivänä taas kuvaus tässä, että oltiin tuolla ulkona, oltiin jo tuosta täällä sisällä ja tarinoitiin näitä juttuja, en tiedä minkälainen, mutta hyviä kuvia kyllä. Lotta jo minunkin tuohon kameraan, ei kun tuohon puhelimeen. Älypuhelimeen pisti, niin, mutta eihän minä vielä opin näitä, että se on ison tuon opettelemisen ennen kuin minä opin. No katsoppa, siitä. Löydätkö sä ne kuvat sieltä? No en tiedä. Sitten tulee sitten kiva lehtijuttu marraskuun alussa. Joo. Tämä ensin. Ei se tuo, pyyhkästää tuosta. Kato, Margitilta on tullut viesti. No olkoon nyt. Katsotaan nyt. Tehdään nyt, opiskellaan nyt. No nyt on tässä tämä kuva. Kyllä. Noin. Noni. Sieltä tuli heti sitten tämmöisiä kuvia. Vino pino ihan tämmöisiä. Ja sitten kun sä sitä kuvaa näpäytät, niin se aukeaa isommaksi. Mistä sitä näpäytetään? Siitä kuvan päältä vaan. Ja mikä kuva? No mitä sä haluisit katsoa vaikka sinä? No siinä sinä tässä lehtikasassa leikit siinä. Kyllä. Sitten. Niin tätä voidaan sitten kääntää sitten vielä. Aha, nyt se meni pois. Me uudestaan sinne kuviin. Noin. Niin. No nyt. Ja nyt kääntyykö sitten. Se? Ei käänny. Mikä siinä, että pitääkö se sitten tästä painaa vai mistä se oli? Mä luulen tuolta. Ei kukaan. Ei. Tää on ruostunut varmaan, mä en enää pelaa. Pari kuukautta käytössä ollut vasta. Se on, joo, mutta... Ei käänny. Yritän vielä tuosta. Kyllä, no nyt siinä nyt se käänny. Nyt tuli tämmönen, kun Lotta leikki noiden lehtien, tai puun lehtien kanssa. Oikein syksyinen kuva. Siellä on isot kasat lehteä tuolla, mutta vielä on paljon puissa lehtiä, että kyllä sitä monta kertaa saa vielä ottaa ennen kuin on kaikki pois, mutta saa nähdä, että kerkeekö lumi tulla ennen kuin noita saa. Isot kasat on kyllä. Mitäs kyllä. Mieltä sä olet talven tulosta? No eihän sitä sitten. Täytyy vaan ruveta sitten lumihommia taas ja kaikkea tuommoista. Että... Mä odotan yhtä juttua innolla talven tulossa. Arvaatko mitä? Olisiko se hiihtämistä sitten vai? Ei, liittyy tähän meidän projektiin. Ja niin, oliko se sitten lauluistako? Joo. Joululaulu. Kyllä, joululaulu. Ruvetaan laulelemaan, että toivottavasti meiltä nyt rupeaa tulemaan sitten, kun tämä kesä on mennyt, niin on nyt on syyshetki just, että
Ja linnut, paljon syyslauluja. Niin, ja nyt just nuo muuttolinnut lentää ja muuta, niin sitähän on tullut meille sieltä, siitäkin sitten aika paljon. Niin... Nuolesta pääsee aina takaisin. Siinä on toi nuoli. Hyvä, ja vielä kerran, niin sit pääset pois sieltä valokuvista. Ai, ja vielä kerran, kato. No nyt. No niin, nyt se meni. No niin, tämä on nyt operaatio. Kuvaaminen lopetettu. No joo, mutta sitten sä tänä aamuna laitoit paljon ääniviestejä. Se joo, oli no hieno. Sekin juttu. Oli sitten, että kyllä minä nyt opiskelin siinä, mutta Lotta oli tukena ja turvana tuossa vierellä. Ja sä kysynyt, että mitä se sihteeri nyt tehdään tätä. Mut kyllä sä oot vaan noita ääniviestejä osannut laittaa, siitä mä oon niin ylpeä. Kyllä sä oot hyvä oppilas sinäkin kuule. Sinä oot monta kertaa parempi kuin minä. Mutta onhan meillä pikkusen ikäeroakin, että ei se ole vähän niin kuin hidasta minä. Mä ylpeä, kun ei sitä olisi koskaan uskonut, että pappa koskaan hankkii tällaista puhelinta. Et sinä pakottanut, vaan tämä on ihan... Ja kyllähän tästä nauttii minäkin, kun niin. On yksin täällä sitten, niin minä tätä seuraan näitä just, mitä nyt on noita seuraajia, kommentteja niin. Niistä. Mutta kyllä niitä riittää ja mukavia kommentteja on tullutkin, että... Joo. Että siinä mielessä ihan mukava. En tiedä, mitenhän liian nyt nämä fanikortit, onko ne nyt joka, kuka on pyytänyt, niin onko saaneet sitten niin. Jo. Että tosiaan kyllä niitä tuli kyllä iso kasa, tuli niitä tyhjiä kirjekuoria ja siinä postileimamerkillä varustettuna. Joo. Että tämä oli paljon helpompia meillä. Minä vein sitten postiin ja minä sanoin, että tässä on näitä... Fanikortilla ne naurovat vielä oikein. Ai jaa, niin teillä on tämmöinen homma. Niin. Mutta no niin on, että tää on. Meidän pitää palauttaa tietysti, kerta on tyhjät kuoret lähetetty, niin sieltä päin, niin tosiaan niin tämä on ihan mukava, että myökin muistetaan sitten sinne päin. Kyllä, sitten, kyllä. Että... Sitten sitä voi käyttää vaikka kirjan merkkinä tai niin, mitä niin. Ikinä haluaa. Kuka mitäkin haluaa pitää sitten. Sitten kun tulee se sinun... Kirja valmistuu, niin eihän siitä ole kuin 2 viikkoa vähän päälle. Niin, ajattelen. Pitääkö siinä vai mitä sitten tekee, vai pistääkö parhaalle paikalla, niin kuin minullakin on nyt minun tuo äiti ja minun isäni tosiaan seinän, tai tuossa ihan keittiöhän on semmoinen, että siellä lähdetään melkein tämä yleensä ihminen, niin mitä siinä on melkein eniten aikaa niin. Viettää täällä. Oot sä nähnyt, kun ihmiset on joskus laittanut valokuvia, että missä he pitää meidän korttia? Joo, kyllä, kyllä. Onhan niitä, että joku pitää senkin päällä vai mikä se nyt joo, onkaan. Niin. Onko se senkki vai mikä kaipa. Se? Ja sitten toiset pitää jääkaapin ovessa. Niin kuin sinä oot laittanut tuohon ja kun minä sitä ohi kuulen, niin kyllä se menee silmät aina siihen, että sinä, että me ollaan niin kuin yhteen sidottu tämän ohjelman teon takia, että tämä on ihan hienoa hommaa oikein, että en vaihtaisi pois muuhun hommaa, mitä minäkin on tämä elämä on ollut semmoista, että, mutta se on mukava muistella näitä sitten, ihanaa. Sitten kunhan vanhuus tulee. Tämä ei ole. Jonain päivänä. Niin kuin sinähän sitten, kun oltiin siellä juhlassa silloin, kun ne tuo Lotta ja tuo Timo pitivät sen juhlan minulle, niin tosiaan niin sitten kun oli se viimeinen, eikö se ollut just se loppulausunto, sinä kyselit minulta ja sinä taisit siinä vaiheessa kysyä, että mikä on niin kuin minun paras juttu, miten se nyt olikaan se? Elämäsi paras aika. Elämäsi aika, niin. Minun paras aika. Niin minä sanon, että tämä, kun sinun kanssa nyt tehdään tätä, että tämä on niin hienoa aikaa, että tätä en vaihtaisi mihinkään muuhun. Mm. Mutta mennään kerrallaan tämä pikkuhiljaa eteenpäin. Mitä tuo tullessaan, niin kaikki otetaan vastaan ja eihän siinä mitään. Näin tehdään. Eletään silleen, että tosiaan ei ole mitään, ei tule mitään muita seurauksia siitä sitten. Kyllä, se olikin nätti loppulausunto. No tämä oli loppulausunto nyt sitten. No niin, ei muuta kuin hyvää viikonvaihteen loppua sinne. Alkaa uusi viikko, kuka töissä käy ja muuta, niin se on. Minäkin joskus silloin oli, että kun minähän tosiaan 10-vuotiaana olin noutunut täällä Valkeakoskellakin jo ensimmäisenä työpaikkana UPM:llä kitkemässä noita...
kasvimaita. Että siitä se sitten alkoi, ja kyllähän tässä elämänkaarta on tullut jo aika paljon kumminkin lisää sitten, että ja kyllä minä ainakin aina on jotakin tekemistä, etenkin tässä omakotitalossa kun on, niin se on nyt sitten tosiaan tämä syksy, niin nyt ei, kun syksyn lehdet tippuu, ne pitää haravoa ja pistää sitten tuonne kompostiin ja lehtikompostiin, ja ensi keväänä saa sitten siitä multaa sitten. Niinpä, näin on. Mutta tästä alkaa uusi viikko. Sitten. No niin, niin alkaa, joo. Ei muuta kuin hyvää jatkoa vaan kaikille.